Tässä Yle Uutiset kello 9. Hyvää huomenta. Nuorten viikonloppujuhlinta kesälomien lähetessä loppuaan on sujunut melko rauhallisesti. Ainakaan Tampereella, Oulussa, Kuopiossa ja Porissa tehtävien määrä ei ole poikennut tavallisesta lauantai-yöstä. Helsingissä nuoria on liikkunut joukoittain useiden isojen tapahtumien takia ja poliisi on joutunut puuttumaan nuorten päihteiden käyttöön jonkin verran. Pääsääntöisesti tämä isommassa nuoria käyttäytyy erittäin hyvin ja on ollut hyvällä tuulella. Nämäkin tapaukset, mihin on jouduttu puuttumaan, niin ollaan pystytty ihan hyvässä hengessä hoitamaan. Et hyvin vähän on ollut mitään semmoisia konflikteja ja mikä on ihan semmoinen positiivinen havainto, niin pahoinpitelyrikoksia on aika vähän ollut tässä nyt nuorison parissa. Lähinnä sen huomaa siitä, että nuoriso alkaa kerääntyä siihen lähelle kouluja ja keskustaa ja ABClle, kun väki kokoontuu mopojen kanssa ja se aiheuttaa vähän sitä ärtymystä ja siitä tulee meille ilmoituksia ja joskus siitä poikii tämmöistä ilkivaltaa ja vahingontekoja. Sitten ulkomailta. Thaimaassa kansanäänestys uudesta perustuslaista on alkanut sotilasjuntan tiukassa valvonnassa. Arvostelijoiden mukaan kansanäänestyksen on määrä pönkittää juntan valtaa. Äänestys Thaimaassa on ensimmäinen sitten toukokuun 2014, jolloin sotilasjunta otti vallan ja kumosi perustuslain. Äänestyspaikat avautuivat Thaimaassa aamu 8 paikallista aikaa. Äänestysinto on ollut laimeaa, joten entinen pääministerikin on patistanut kansaa uurnille. Today is really important day for Thailand because this is the way of the democracy. So make sure that people understand of the content and then share your opinion. Turn to the number of the voting. So this is very important because if you stay home, it doesn't mean that you involve on the democratic ways. Epävakainen sää jatkuu ja sadekuurot ovat mahdollisia suuressa osassa maata. Päivällä Pohjois-Lapissa pilvisyys on runsasta, muualla pilvisyys vaihtelee. Sadekuuroja muodostuu päivän mittaan suuressa osassa maata. Paikoin voi myös ukkostaa. Illalla ja maanantain vastaisena yönä sadekuurot kuihtuvat ja sää poutaantuu. Lämpötila on 17 ja 23 asteen välillä. Pohjois-Lapissa on viileämpää. Tuuli on enimmäkseen heikkoa ja metsäpalovaroitus on voimassa Ahvenanmaalla. Ja me tapaamme jälleen vajan tunnin kuluttua näin sunnuntaisen tapaan kello 9.55. Siihen asti näkemiin.